Opiskelemisen jaksamiseen vaikuttavat monet asiat. Esimerkiksi motivaatio, sosiaaliset suhteet, ympäristö, opiskelutaidot sekä avun ja tuen saaminen. Kuormitusmittarilla voit tehdä helpon ja nopean testin, joka kertoo, millainen opiskelija olet. Testin tuloksen avulla opit tuntemaan omaa opiskeluusi liittyviä haasteita ja niiden avulla pystyt kehittämään omaa opiskeluasi. Testi antaa myös palautetta ja käytännön vinkkejä vastausten perusteella.